kuunteluharjoitus. Kuulet kertomuksen ensin kokonaisuudessaan ja sitten osissa. Lue lauseet. Yksi sana on väärin. Korjaa se ja kirjoita viivalle oikea sana. Esimerkki. Minä asun Tampereella, mutta haluan muuttaa Helsinkiin. Väärä sana on Helsingissä. Yliviivaa se ja kirjoita viivalle Tampereella. No niin, oletko valmis? Aloitetaan. Kuuntele. Me muutetaan ensi viikolla uuteen asuntoon. Nyt kun tulee perheenlisäystä ensi kesänä, tarvitaan isompi asunto. Uusi koti on kauempana keskustasta, lähiössä, mutta bussipysäkki on lähellä. Asunto on rivitalossa ja siinä on isohko piha. Mä oon aina haaveillut omasta pihasta. Yläkerrassa on 2 makuuhuonetta ja vessa. Alakerrassa on olkkari ja keittiö ja 1 pieni makkari ja sauna. Asunto on muuten hyvä, mutta me teetetään pientä pintaremonttia. Yläkerran makkareihin vaihdetaan tapetit ja keittiön kaappien ovet myös. Asuntoon kuuluu myös iso ulkovarasto, mikä tulee tarpeeseen, kun meillä on polkupyörät ja lasketteluvälineet. Kiva, kun kaikki mahtuu. Muutto hirvittää minua. Se on niin iso työ. Olen jo viikko sitten alkanut pakkaamaan tavaroita. Onneksi muuttomiehet kantavat kaikki laatikot ja huonekalut. Muuttofirma on kyllä kallis, mutta säästyypähän oma selkä. Nyt kuulet kertomuksen osissa. Osa 1. Lue lause. Kuuntele. Me muutetaan ensi viikolla uuteen asuntoon. Nyt kun tulee perheenlisäystä ensi kesänä, tarvitaan isompi asunto. Korjaa väärä sana. Osa 2. Lue lause. Kuuntele. Uusi koti on kauempana keskustasta, lähiössä, mutta bussipysäkki on lähellä. Asunto on rivitalossa ja siinä on isohko piha. Mä oon aina haaveillut omasta pihasta. Korjaa väärä sana. Osa 3. Lue lause. Kuuntele. Yläkerrassa on 2 makuuhuonetta ja vessa. Alakerrassa on olkkari ja keittiö ja 1 pieni makkari ja sauna. Korjaa väärä sana. Osa 4. Lue lause. Kuuntele. Asunto on muuten hyvä, mutta me teetetään pientä pintaremonttia. Yläkerran makkareihin vaihdetaan tapetit ja keittiön kaappien ovet myös. Korjaa väärä sana. Osa 5.
Lue lause. Kuuntele. Asuntoon kuuluu myös iso ulkovarasto, mikä tulee tarpeeseen, kun meillä on polkupyörät ja lasketteluvälineet. Korjaa väärä sana. Osa 6. Lue lause. Kuuntele. Asuntoon kuuluu myös iso ulkovarasto, mikä tulee tarpeeseen, kun meillä on polkupyörät ja lasketteluvälineet. Kiva, kun kaikki mahtuu. Korjaa väärä sana. Osa 7. Lue lause. Kuuntele. Muutto hirvittää minua. Se on niin iso työ. Korjaa väärä sana. Osa 8. Lue lause. Kuuntele. Muutto hirvittää minua. Se on niin iso työ. Olen jo viikko sitten alkanut pakkaamaan tavaroita. Onneksi muuttomiehet kantavat kaikki laatikot ja huonekalut. Korjaa väärä sana. Osa 9. Lue lause. Kuuntele. Onneksi muuttomiehet kantavat kaikki laatikot ja huonekalut. Muuttofirma on kyllä kallis, mutta säästyypä hän oma selkä. Korjaa väärä sana. Tehtävä päättyy.